Lasten huoneen seinät ovat keltaiset. Myös aurinko on keltainen, niin kerrotaan. Voi kumpa pääsisit joskus sitä katsomaan. Aivan huikeita uusia versioita vanhoista tutuista pop-kipaleista. Jäikö joku näistä, tai jäikö joku pop-biiseistä vielä levyttämättä? Joku semmoinen, että vitsi, mä olisin halunnut tehdä tätä. Jäi aika monta kyllä, jos oikein rehellisiä ollaan. Että tarjonta oli kyllä suurempi, mitä sitten pystyttiin ottamaan, että saattaa olla, että tulee jotain jatkoa jopa. Mä haluaisin vähän muidenkin tekijöiden laulua. Nämä on nyt semmoiset niin kuin ihan ykkösjutut, mutta sitten me ruvettiin kuuntelemaan lisää niitä biisejä, niin siellä on vielä tulossa kyllä. Nyt kun miettii, sä tässä hetkessä tulkitset muiden tekemiä kappaleita, mutta kuka olisi semmoinen tyyppi, jonka haluaisit tulkitsevan sinun kappaleitasi? Että siitä olisi oikein jännä ristiriita semmoinen, ootko sä miettinyt? Onhan noita mieslaulajia, siis hirveän määrä, mitä ketä mä haluaisin. Hynynen voisi laulaa jotain. Mikä Hynyselle sopisi? Hynynen voisi laulaa. Ei ehkä Perhonen, mutta voisi laulaa Helmiä Kyllä toisin. Hynynen voisi pitää semmoisen. Joo. Joo. Ja mä toivon, että mä voisin tehdä semmoisen tribuutilivi, tai saada tribuutilivi, että noi laulaisi noi muusikot mun biisejä tai noi laulajat. Musta se on aika hyvä juttu. Ja saisi itse valita biisit. Sitten olisi kiva kuulla, että mitä kukin valitsisi. Sut on nyt totuttu näkemään viime vuosina rock-lavoilla ja festivaaleilla ja muita. Nyt on kyseessä taas tällainen herkempi levy. Siinä on jouseton mukana, joo, ei mitään kovia rock-kitaroita, ei mitään muuta. Onko tämä vastaveto sille semmoiselle heavy-paulalle, lainausmerkeissä, tai rock-paulalle? Nyt jopa ihan uusi puoli. Joo, tämä on nyt tavallaan, niin kuin, tämä on se mun ja Mikan semmoinen haave. Tämä me tehtiin se TV-ohjelma Haaveiden ilta ja siitä se alkoi poikkiin tämä, koska se sai hyvän vastaanoton ja sitten se poikki tämä levyn muoto. Ja kyllähän onhan tässähän on pop-rock-klassikoita kuitenkin, että myös kysyin joltain nuorilta toimittajilta, radiotoimittajilta eilen, että no tämä varmaan vetoo semmoisen niin naisiin, tai eikö tämä menee just nuoriin rokkareihin, poppareihin menee tämä, koska sen tuntia nämä biisit, niin tuttuja lauluja. Ja onhan noissakin, onhan Peltirumpu aika raju. Mä otan sen kesäfestarille mukaan nimittäin. Otan ohjelmistoon, mutta vähän ehkä rajumpana kuin tällä levyllä.